Hei, olen Jekaterina Kirsanova. Esitellen yhdesti mielenkiintoisen kuluttajariitalautakunnan tapauksen, joka liittyy pesipelin kauppaan. Tässä diassa esitetään tapauksen tausta. Tapauksen osallistuvat kuluttaja, elinkeinonharjoittaja sekä hyödyke, joka on pesipeli. Kuluttaja osti pelin heinäkuussa hintaan 24,95 euroa. Joulukuussa kuluttaja huomasi, ettei peli toimi hänen tietokoneellaan. Selvityksen jälkeen kävi ilmi, että se liittyy kuluttajan tietokoneen teknisen ominaisuuksiin. Ne eivät vastanneet pelin laitevaatimuksia. Lisäksi laitevaatimukset oli ilmoitettu ainoastaan englanniksi. Kuluttaja vaati kaupan purkamista, rahojen palautusta sekä 25 euron kulukorvausta. Elinkeinonharjoittaja kuitenkin kieltäytyi purkamasta kauppaa. Tällä sivulla esitetään riidan ydin. Keskeiset kysymykset ovat, onko kuluttajalla oikeus purkasopimus? Riittävätkö englanninkieliset tiedot? Vaikuttaako tietokoneen vaatimusten täyttymättömyys tilanteeseen? Sekä onko elinkeinonharjoittajalla velvollisuus hyväksyä purku? Tarkastellaan osapuolten keksiä perusteluja. Kuluttaja katsoo, että peli ei toiminut hänen tietokoneellaan ja että laitevaatimuksista ei annettu riittävästi tietoa, koska ne olivat vain englanniksi. Elinkeinonharjoittaja puolestaan katsoo, että vaatimukset ilmoitetaan yleensä englanniksi ja että asiakkaan vastuulla on varmistaa tietokoneensa soveltuvuus. Tarkastellaan KRI:n päätöstä ja sen perusteluja. Kuluttajariitalautakunta katsoo, että kuluttajalla on oikeus purkaa kauppaa ja saada rahansa takaisin, eli 24,95 euroa. Sen sijaan 25 euron vahingokorvaus hylättiin, koska kulusta ei esitetty riittäviä todisteita. Päätös oli yksimielinen. Perustelujen mukaan tuote oli virheellinen, koska se ei vastannut annettuja tietoja. Lisäksi kuluttajalle annetun tiedon tulee olla ymmärrettävällä kielellä, eli suomeksi tai ruotsiksi. Toivottavasti esitys oli mielenkiintoinen. Kiitos paljon huomiosta.